Terve terve, mä otimme kadulta haastattelua joku random tyypi. Piti kysellä tästä mun lempikuvasta vähän, että mitäs tämä kaveri siinä näkee ja mitä mietteitä se tuo päähän. No joo, on toi ihan siisti silleen, tykkää yleensä katsella tollasia silleen yksi himas. Mulla on seinä taulut televisioita, jossa on tollasia kuvia koko ajan 247. Kyllä, mut ei se ei oo ihan niinku selväjärkistä hommaa. Mut joo, kysyipä se lisää, jos sulla on jotain kysyttävää. Kyllä, no kysytään sit nopeet. Tosta kovasta löytyy kaikkea vitu jänskää, et oot sä löytänyt mitään? Niin, epäsolee meinaa nallekarhoilla raidallinen perse vai? Kyllä. Niin, tai vihreät aurinko, jos teillä ois säteet. Se on aika jänskä juttu, kun se menee tosta, onks joku suodatin tai joku, niin sit niistä muuttuu ruskeet niistä, et aika siistiä. Kyllä. Joo, näinhän se on. Mut nyt on aika tiukilla. Nyt ei vaan enää kysyä, tässä on mennyt minuutti 20 sekuntia taas on nyt. Eli moro.